Aaltosen kenttä on vienyt jo peli tuonne toiseen päähän. Siihen sitten Nyholmille tulee kuin puoli ilmaiseksi kiekko maalin eteen. Ja kyllä. Nyt saadaan tunnettakin hieman peliin. Ja Nyholm heittää. Ja kyllähän sieltä käsiä sitten nousee ylös. Jaakko Lehtonen kimpaantuu aivan täysin tästä. No, no nyt saa Lehtonen selkäänsä. Nyt saa Lehtonen selkäänsä. Lähti vähän väärää miestä haastamaan. Niin ehkä. Lähti. Mutta varsin tasapäin. No niin. Kyllä kai tuo Nyholmille menee. Eikä menee ehdottomasti. Ja suihkuun lähtee molemmat.